No nyt kuuluu, kun on päällä. Olipas uutta. Jep, eli tuo, meillä on projekti nyt tuossa vaiheessa. Miksei meillä näy tuo projektikamera tuolta. Yksikö se ei ole päällä? Ei, nyt on ihan väärä. Tuolla oli webcam frame ja tosta. No niin, nyt näkyy. Nyt näkyy. Vähän näköjään tuo screeni homma hävittää tuosta osan taustasta, mutta tuota niin. Olemme tässä vaiheessa. Kauhea kytkentäoperaatio alkaa nyt sitten ja jännitys tiivistyy siitä, että kärvähtääkö kaikki vai tuota niin. Tapahtuuko mitä? Tapahtuuko yhtään mitä? No joo, kokeillaan nuo pelkät push-buttonit tuosta ensin, eli no, paino napikat tulee tonne. Kato, taas näin niin yhtään mitään, mulla on sekin ihan hevon kuusessa tuo. Paino napikat tulee siis tänne näin. Siinä on pari virtapiiriä. Tuossa on yksi virtalähde, joystick, tai sitten kaksinapainen joystick, liitäntä, Nixon 8 johto. Joo, eli 4 liitiltä. Ja niin poispäin, tuosta lähtee tuonne hemmettiin, kun me tehdään tuohon joystickin liitin. Otetaan se nyt tuon jemmaan. Joystickia ruvetaan ihmettelemään vasta sitten myöhemmin, mutta tuota niin katselemaan näitä sitten. Tästä nyt on K12. Lähdetään ykkösestä painelemaan näitä nyt kiinni. Niin. Ja täällä pistetään ykköseksi tuolta tuo. Ykkönen kiinni. Kakkonen. Kolmonen. Tuo nelonen. No, täältä yksi johto lähtee irti. No niin, hyvä. Tuo pitää korjata. Nelonen. Vitonen. Ja tuosta kutonen. 6 painonappia ja sitten tulee nyt joystickin painonapit tuossa. Seiska ja 8. Muistaakseni menee näin päin, että tuo, mikä mä äsken pistin, on ylempi ja joku alempi ja tää on ylempi. Se on 8. Sitten tuo painokytkimet on siinä, eli mä piti korjata tuo tosta. Mä en tiedä, miksi se on irronnut tuo. Miksi tässä on irronnut tuo liitin? Huonosti puristettu. Erittäin huonosti puristettu. Näköjään. Joo. Laitanpa siihen uusi liiti.
Kahvio. Mikä oli tuo johto? Mikä oli auennut? Pulistetaanpa se uudestaan kiinni sitten. Nyt pitäisi pysyä. Missä se pari liitäntä oli tuolla? Tuohon se laitetaan eristeet vielä ympärille. Pysyköhän tämä vanha teppo, pitää ottaa uusi. Toivottavasti se pysyy siinä. Noin. Se oli tuota niin se, tai ihan sekaisin tämä nippu, mitä se tuo oli sitten toi valo. Se on nyt 5 wattia. 5 wattin touhut kiinni. Nuo tuosta tonne ennen kuin on pitkin lattia. No niin, meillä on siinä kytketty nuo painikkeet ja valo, touhut. Eli tuo, katsotaan nyt sitten, että uskalletaanko me kytkeä tää kiinni. Ainakin USB-kaapeli saa paksuutta. Enämpikö tarpeeksi? Noin. Sitten tätä käännetään tämä aparaatti tästä oikeinpäin. Noin. Tämä saadaan upotettua sillä, että se varmasti kas tippuu siitä ja koskee johonkin metalliin ja se on siellä sitten muovi tuonne taakse eristeeksi. Noin. Siinä. Otetaan tuolta tuo vanha palvelija tähän. Tähän ja tuo. Löydä USB kiinni. Niitä on vapaita USB-paikkoja tuolla. Ainakin tähän tulee virta tähän tuota niin. No niin, nyt heräs konekki. Tunnisti. Laitetta määritetään. Laitteen USB joystick määritetään. Ei ainakaan valot syty tuohon tuohon.
Laite on valmis. Okei. Mihin se on valmis? No ei ainakaan savu nouse mistä, että kai mä en uskalla kytkeä sen sitten tuohon viralliseen masinaan kiinni. Noin. Se oli semmoinen testi. Ennen kuin kytketään se tuohon oikein koneeseen kiinni. Ei uskalla tehdä mitään hätiköityjä johtopäätöksiä. Sitten voidaan solmusa tämän piuhan kanssa tässä. Niin. Kahvikuppikin tossa. Ihan väärässä paikkaa. Joku on tuolla tyhjää paikkaa. Ei oo. Elikkä hupi tuolta. Tintiridin. No niin. Uusi yritys. Katsotaan. Laite on määritetty valmiiksi käyttöön. Selvä. Eli otetaan tuosta. Tuo alas. Tota me ei tarvita vielä. Ei ota vielä kirjoittaa yhtään mihinkään mitään. Otetaan tuosta tuo. Sitä farmi päälle ja katsotaan, löytääkö se, löytääkö tuo farming-simulaattori tämän ohjaimen, toimiiko napit. Vaihtokaan tuota gamepadia tonne. Eikö tuli tästä vaan tuo vaihto? Joystick Thrustmasteri, Wireless Control, F-Light, Lightingstick, Mouse. USB-soistikin, eli joo, se löytää sen. Se löytää sen, hyvä. Ja tuota, nyt katsotaan. Ja vaikka tuosta, pause game, vaan tuo tuosta. Noni, napit toimii. Hieno homma. Saadaan ohjelmoitua nämä napit. Entäs toi? Joo, joystickin napikki toimii. Hyvä. Erittäin loistavaa. Tähän asti kaikki on mennyt niin kuin pitää. Juu. Kyllä. Juu, kaikki napit toimii. Paitsi nämä sivukatkaisijat täällä, koska niitä ei ole vielä kytketty. Tuo me saadaan ottaa tuosta nyt pois. En halua seivata. Eihän sinne jättänyt sitä sinne. Jättipä tietenkin. Milläs mä nyt sain ton pois? Eiks mun oli mun key? Backbase. Noin.
Jees, eli se toimii nuo napit, mutta tuota valoa ei tuu. Eikö se välttämättä sitten riitä tuo 5 W virta tuohon lamppuun, mikä meillä on täällä. Tai sitten meillä on johdot se väärinpäin. Ja sitten meillä on se johdot väärinpäin. Katsotaan. Tai sitten yksi vaihtoehto on, että se lamppu on rikki. Sekään ei ole poissuljettu vaihtoehto. Mennäpä nyt sinä siihen paikkaan. Tää kattoon toi lamppu. Tää kerran lähti jo tätä irti silloin, kun mä tätä niin kokeilin saada paikalleen, tai irti noita johtoja. Niin lähti silloin koko lamppu tätä hevon kuuseen, mutta katsotaan. No niin, tulee tähän valo. Se on kauhean heikko. Kauhean heikko. Nyt me tässä saa tähän lisää varmaan virtaa tuohon lamppuun, niin me saataisiin siihen paremmin valot tuohon. No, tämä kyllä nyt lämpenee kumminkin. No, en tiedä, laitetaan takaisin sinne. Tulee siihen valo, kyllä se toimii. Mutta valaisu ei ole mikään hirveä. No niin, eli nyt meillä on ne siinä. Seuraavaksi homman nimi on se, että me tarvitaan keksiin tuohon joystickiin nuo johdot. Koska tuohon soikkaan nyt ei ole löytynyt kunnon kytkentäkaaviota mistään, niin no se ei ole lähde sitten. Joudutaan niin miettimään tuossa hiukan, että miten me saadaan se siitä laitettua. Tuuppa nyt sinä pois, kiitoksia. Nyt on testattu ja sä toimit, hyvä. Näin. Eli sitten tuo joystick-puoli. Mä alkuun silloin katsoin, että tänne menee johtoja enemmän kuin laki sallii, mutta sitten mä otin tuon katkaisijan tuolta pois, tai katkaisijan kuin tuon liittimen, ja katsoin nämä johdot, mitkä tulee tuolta ohjausboksilta, niin tänne ei sitten menekään nykyään 5 johtoa. Mutta näistä nyt on vähän se, että mikä johto nyt näistä on mikäkin, kun nämä periaatteessa sama, miten päin näitä täällä kytkee, että se sitten lukee tuo kortti sen, miten lukee. Lukee, miten lukee. Ja tästä on yksi johto tuosta vähän lyhkäisemmäksi, kun se on niin pirun pitkä. On niin pirun pitkä tuo johto, niin mennään tuosta poikki se. Käydään muutenkin vetää kaikki suurin piirtein samaan mittaan, niin vähän ehkä helpompi näiden kanssa toimia sitten, kun ne on suurin piirtein samalla mitalla kaikki. Tosta, tosta ja tosta, noin. Nyt ne on kaikki saman mittaisia, no piuhat. Ja tuo. Laitetaan ja kuoritaan ne ja lyödään niihin liittimet kiinni. Oho, no niin. Nyt se meni, että se liitin rasia tuolla ympäri. Tätä se mun uneni ties. Kun mä kokeilin löytää tuon kytkentäkaavioon ja ja voi olla, että tätä joystickia ei saada toimimaan, koska
Tämä ei ole jännite ohjattu. Mutta se voi tulla ongelma, jos on 12 ohmin vastus tuo, mikä ohjaa tuota soikkaa. No, lähdepä nyt yhtä siellä. Että siinä voi tulla probleema. Katsotaan sitä koskaan tie. Se on muutenkin käynyt tuuri tämän homman kanssa, niin toivotaan, että käy edelleen. Se on kaikki tuolla pitkin poikin nämä liittymät. Tarvii 5. 4, 5. Tämä on periaatteessa voitaisiin tuohon. Laittaa tuota niin. Tämä johdottaa kerran tuo liitinkin tekemään tuosta tähän oma. Niin tuo. No, laitetaan nyt vaan näin, kun mä mietin ensin, että mä olisin laittanut siihen, mulla on toisia apikoja vähän isompia. Isompia on valmiiksi eristetty, että olisi tehnyt niillä sen, niin se on varmaan vähän turhaa iso se apiko taas tähän johtoon. Tämä saattaa tulla sieltä läpi, vaikka kuin puristaa kiinni. Tina 3 nyt olisi tietenkin ollut tässä ihan ehdoton ykkönen, jos saanut tinata näitä näihin apikoihin kiinni, ne ainakaan aukeaa. Missään vaiheessa mitenkään. Nämä pihdit on ihan paskat. Se on tää, kun ei viity ostaa tuota, niin monenkympi apikoita, apikopihtejä, niin se on sitten tätä. Meni kiinni. Toivotaan, että se pysyy. Muuten tämä projekti taas pysähtyy, mulla loppuu apikot. Ikkuapikot nimittäin. No niin. Se on kiinni. Toivotaan, että pysyy. Ja 3 johtoa. Ei yhtään tule kannustuksia tähän projektiin. Ratkaan edes joku vähäs. Ja tosiaan tässä päivällä johdotin nämä muut tosta ja. Sitten kävin tuolla Valtran huollossa vähän neuvottelemassa ja keskustelemassa asiasta ja kyselemässä vähän tuosta joystickista, että mikä homma siinä on, että tuota, niin saisiko sen toimimaan. Tietenkin kuuluu vähän sitä, että se voi olla, että sitä ei saa toimia, mutta tuota, niin aina kannattaa yrittää.
jos ei, niin sitten haetaan siihen toisenlainen soikka ja vaihdetaan se tuota niin. Vaihdetaan siihen tuo toisenmoinen. Pysyykö se kiinni? Pysy. No niin, siinä olisi nyt ne piuhat kaikki. Noin, hyvä. Sitten ruvetaan tekemään siihen tosta. Otetaan tuo. Taas tuo nippu tosta. Mulla tässä kauheasti tätä Valtran omaa virallista piuhaa, vaikka kuin peijakkaasti. Niin tuo. Tuo. Taas tosta. Nyt siihen meni kolme keltaista, niin otetaan tosta noin keltaiset, tuo valkoinen ja sitten punainen, niin me saadaan siihen saman väriset johdot. Päästään sitten vähän ihmettelemään niiden kanssa, tuota, niin mikä me saadaan menemään mihinkin päin. Siinä on keltaiset piuhat. Noin. Tonne. Otetaan se valkoinen. Suurin piirtein saadaan saman mittainen tosta johdosta. Täällä on näköjään vielä tuo pistokkeen liitin paikallaan. Se ei olisi kyllä mitään sinne haitannut, mä olin saanut sen puristettua tuonne kiinni. No niin, se tuli suurin piirtein saman mittainen, sitten se musta, eikö punainen, eikä musta, tuosta lähtee tuo, ja tuolta tuo punainen. Tuolta tuo punainen juhtu. Samaan mittaan se siitä suurin piirtein. No. Karkaa. Noin. That's it. Voi taas nämäkin nyt sitten. Vanhan kansan kuorintamalli tuosta hampaiden väliin. Sitten kautta kuori pois. Noin. Noin. Lähtiköhän muutakin kuin pelkästään johdon kuori. Tuo nyt lattialle tosta ennen kuin sotkeenun siihen. Olisi yhdet päät auki. Tuolta kanssa. Vois liikaa. Noniin. Nyt luistaa kädet niin paljon, ettei saattaa pelettää tuota johtoa poistua. Noin. Kaksi. Tässä on 0,7 asti tuo kuorinta ja tämä on 0,5 tämä johto, niin se ei saanut tuolla kuorittaa. Tämä tuolla. Tuolla sitten koittaa kuoria se. Toivoo, että se ei katke. No niin, sitten vielä yksi. Noin. Sitten on jossakin ne helkati pienet liittimet. Tuolla. Ja näitä ei ole sitten
tasan tarkkaan se 5 kappaletta. No niin. Se on siihen paikalle. Siellä on tuota, no ei siellä ole mitään isompaa koloissa. No niin. Ja irti lähti. Joo, irti lähti. Tapanua. Helkotti. Kärkipiehtä pussataan niillä sekasaan. Niin kuin ensimmäinen kiinni. Miten se nyt tonne mukaan saa? Ei mitenkään. Mitä sitten tuu kyllä kun sanomista? No niin, kyllä sinne vaan meni. Kyllä sinne vaan meni. Näköjään. Johtokin pysyy kiinni. No niin, hyvä. Toivottavasti pysyykin kiinni. Tämä oli sen verran tuota niin no, enpä nyt viite sano niin rumasti kuin tekisi mieli. No niin. Ja se on lattialla. Niin rumasti kuin tekisi mieli. Tuota niin. Toinen.
Kummikospäin mä sinne pistin tänne. Ja ne ottaa toisensa tuolla kiinni. Tällä ei voi olla. Ei ole enää. Eikä törrätä johtoja kaulukopuolelle. Ei ehkä vähän leikkasin jätin liian pitkäksi tuon kuparin tuohon päähän. Lyhenne tästä nyt vähän sen, kun tuntuu vähän, että se tekee siellä jotakin omaa kivaa tää touhu. No varmaan tehdään noihin sama juttu, mutta tuota, niin myöhän se ei enää, kun on siellä jo naitettu kiinni. Nyt on loppujen kanssa sitten tässä. Oppia ikä kaikki. Ja sitten ei. No, vaikka se nyt siihen vaikseen. Se kun johtokin tervettää tuolta sivusta. Se on vähän kärsi tuo. Kärsi tuo liittimen reuna, kun mä sitä vähän murjoin tuossa äsken. Ehkä vähän liikaa. Niin se siihen menee. Sitten tuohon väliin. Sitten miettiä tuo viimeinen, mitä se sinne saadaan. Miettiä tuo viimeinen sitten, miten se sinne saadaan. No. Katsotaan ne sitten. Kyllä tää tästä suruksi muuttuu. Vielä. Varmaan moneen kertaan. Olisiko sinne menemään tuon keskelle?
Eikö se niin rikki tuo? Eikö se sinne mene? Kyllä se sinne menee. Viimeinen. Tässä on aika pitkä kans tuo kupari, niin otetaan pikkupätkä sieltä pohjassa. No. Viimeinen liiti. Vähän jännittää nuo pari aikaisempaa johtoa, niin mä tuohon laitoin ensimmäisen. Niin se jää vähän pitkäksi nuo kuparit tonne. Ottaako ne johonkin kiinni? Jaha, se lähti irtikin se piuha sieltä. Totta kai, totta kai, totta kai. Ikäpäivänä mä saan tuota liitintä tuolta enää irti. Sitä mä en saa sitä ikäpäivänä sitä irti. No, mulla on tuolla nuo... Tuo... liitinten purkutyökalu hetki pieni. Tämän näköinen härpäke, kärpäke. Saataas se sieltä ylös. Mahdollisesti. Taas tuo punainen tuosta ensin pois. Sekin liikkuu vaan johto. No sekin lähti johtoon koko paska irti sieltä. Ii perhana. Mä justiin sanoin, että näiden liittimien kanssa ei olisi niinku... syytä tuhlailla. Tuhlailtiin no sitten. Näköjään. Ja se paksumpi näistä on tossa. Oli tuolla sivulla se. Tän ihan mennytkö Strömsössä tää touhu? Tiedättekö?
Eikös kyllä saanut, että täytyy liitin tulla niin kuin valmiina, josta sinun olet tekemään sitä. Josta sinä teet tässä siellä, sitten mä tämän hain. Teepä se sitten valmiiksi asti, myytkin. Ei mun tarvitse tappeleen tämän kanssa, ettei tässä käy justiin näin. Sehän on nyt sitten siellä. Eikä tuota niin pois sitten. Ei millään. Ei sitten niin kuin millään. Joko on vielä iso tonne. Lähtis vielä nyt sieltä. Tässä se on mihinkään lähe. Joo, tää on tämmönen työkalu yhdessä. Voi samperi. Voi, sanonko ihan suomeksi. Ei saisi kiroilla lähetyksessä, niin en sano. Ne rikki tuottu. Tuokin suoja. Voi hemmelin 16. Ei, se nousee sieltä. Se nousee sieltä. Irti. Tässä sattui toinen vielä. Toinen vielä. Kyllä mä sen puskin tuolla. Haitta pois eestä. Pääsin tuonne tuohon.
läpi koko työkalu. Ja kyllä hajoo tuo reuna. Voisi taas sanoa, ettei päivää, ettei vahinkoa. Sivusta läpi. Ja kun mä sitä jollakin pihdin kummalla kiinni. Saan. Yes. Molemmat on irti. Hahaha. Sitten tässä vielä avata nuo tuolta uudestaan. Ja pistää johdon uudestaan kiinni. Se ei tule käymään hyvin. Noiset. Ei tule käymään hyvin, mutta ei tule käymään myöskään huonosti. Että mulla on sormessa tuo piikki ennen pitkään, mutta ei se nyt ollutkaan. Ei se nyt sitten ollutkaan. Vaikka niin kuin nyt. Paremmalla näöllä tähän olisi saanut varustautua tähän touhuun, kun et halua nähdä. Oi, oi, oi. Menikö poikki koko saakeli? Haittoa. Olisi nyt poikki mennyt, mutta oli jo muutakaan. Se on auki jälleen. Toinen. Sama operaatio. Samma på svenska. Ehkä tuohon laittaa tuo. Tuo. Valtran kytkentäkaavio. Kun ei tuossa nyt tuo TT2, mikä tuossa on, tuo, tämä täällä, tämä on niinku tuo joystick. Mikä näkyy, niin se on 12 ohmi tuo vastus, millä se ohjaa tätä etukuormaa ja et se on vähän niin kuin nyt semmoinen ratkaisematon arvotus, että ei tiedä ennen kuin mä saan tämän johdotukseen ja kytkettyä sen kiinni, että toimiiko se vai eikö se toimi. Painonapit nyt toimii, se on niin kuin se yksi pääasia. Ja tuo. Tähän mä saan tän auki. Hyvin puristettu kiinni tää puoli. Tuo johto kyllä vähän tiukemmassa täällä. Ja sitten kun mä sen runnoin sitä äsken, niin se meni vielä vähän tiukempaan tuo. On lähti toinen puoli ainakin varmaan. Joo, lähti. Toinen sivu lähti auki. Tässä
lähti toinenkin. Noin. Nyt ei sillä ole aivan hyvää kokonaan. Nyt taas tosta vähän kiinni. Vähän vihreällä tosta jostakin kiinni saadaan käännettyä se sieltä. Nyt sinne varmaan saadaan johto takaisin väliin. Joo. Ei kohan. Miksi oli se punainen ja valkoinen taas nyt saman tien siitä? Pikkupätkä tota kuparia pois. Ettei se jää törrättään tonne niinkö viimeksi. Noin. Sitten. Liitin tuolta. Johto ine ja sitten käy vähän purista, mihin mä ne piirit laitan tuon. Se pysyy paremmin. Noin, tässä oli tuo. Ja taas ajanko tämän tänne takaisin. Ja tykkäskö tää liitin nyt niin huonoa? Otti itteensä tästä. Ja ei, kyllä se menee sinne. Kyllä se nuppaa. Ja saadaan se vielä perille asti, niin kaikki on. Eli tässä on tuo mennyt. Joku kupari sojottaa johonkin tonne. Ja oikari viitti sitä jättää tuohon. Ja se näyttää niin kuin kupari sojottaisi tuolta väristä jostain tuonne keltaiselle. Ei kai. Semmonen helvetti nää pikkuliittimet, en tykkää näistä yhtään. En tykkää näistä yhtään. Järjestelmä tulee valmiin, että kanssa ei tarvitse tapella. Näyttää, että se on tuo kupari tuo keltaisen puolella.
Olihan se siellä. Olihan se siellä. Nyt se ei ole enää. Se ei ole kunnolla tuo liitin tuolla kiinni, kun sieltä on se haitta pois, mutta tuota. Hyvä, että se pysyy siellä kumminkin. Tästä piti ottaa myös vähän tuo kuparia pois tuosta. Tuosta johdosta. Sitten on ihan hyvä tuommoinen pätkä. Doi. Taas oli kyllä semmoinen liite, mikä olisi voinut ottaa ja Tina ottaa kiinni. Ei semmoista. Ehkä se, jos tänne rupeaa rakentelemaan tässä enemmän näitä ohjaimia, niin tuota tulee se kolvi sitten hommattua. Tässä vaiheessa sitten joo. Sitten ei tarvita. Mulla harrastus on ohjaimen rakentelu. Pysyykö se kiinni? Pysyy. Ei muuta kuin tonne vain. Tonne sitten vain. Mitenpäin se menee? Mitenkä päin nämä nyt tänne tuli? Mä justiin tekin toisinpäin. Meneekö tuonne rikki tuo reuna? Totesin. Vähän. Ei kyllä semmoinen pääsee mennä. Ei myy. Ei pitää, pakko saa mennä noin päin. Tähän minäkin. Kyllä semmoinen pääsee kuuluu. Sitten pohjaa myötä. Tää liitellä taas irti. Voi pers! Kuule. No, tuo pitäisi saada tätä helppo mennä pohjaiskin sitten. Ja kerran jo irrotettu. Ai voi voi. Aikani tässä hästää näiden kanssa kaikki johdot tuota liittymistä irti. Niin tässä tulee käymään varmaan. Ennen pitkään. Nyt mä saan tämän naitettua tänne kiinni. Se tulisi sieltä ylös. Tapa tuolla. Paremmin sitä kiinni. No. Miksikäs nyt ei tämä valkoinen piuha halua mennä kiinni? No niin, mikko se joutuu hukkaan. Ei tuli mun viiksissä kiinni. Mitäs viikseen? Nyt se on tuolla lattialla jossain hukassa. Ei se kauaksi mennyt. Löyty. Saakeli.
Jäi liiksiin kiinni tuohon johtoon. Eikö liiki? Pitää olla näin saatana pieni. Ei ymmärrä, ei ymmärrä. No niin, sehän aukesi. Tuossa. Sehän aukesi taas. No niin. Ja se nyt meni. Tuolla. Ratanako. Pieniä. Noita pieniä osilakat joulukaloiksi. Niin on tää liitinki. Pieni meikäläisen hyppysi. Se olisi parempi pysyä siinä. Mitä se liiti on tossa? Jesta Madeus. Sen hikisen kädekin, ettei parane koskea tuohon piirilevyyn tota. Näiden sormien kanssa tässä on oikosuussa saman tien. Nyt se on siellä. Voidaan se tonne kiinni. Noin. Menikö perille asti? Meni. Näkyy sitten ollut viisain kuoria, niin on pistänyt tuohon kiinni, mutta se on tätä tyhmästä päästä kärsii koko mies. Red one. Red one. Mikä on ne ristikytkentä me näille saadaan näille johdoille tonne. Yellow. Periaatteessa mä saisin tähän toisenkin joystickin tähän piirilevyyn kytkettyä vielä, jos niinkö rupes siltä tuntuu. Tuntuu, että tota. No niin. Se on vaihtoehtoinen joystickin liitäntä vielä tossa kyljessä, mutta mä en tiedä sitten riittäisikö. Sitten enää
Virraa syöttö sille. No niin, kato, katkaisin koko perkeleen johon. Totta kai. Kuinkas muutenkaan? Kuinkas muutenkaan? Ja nämä hommat etenee. Sitten se viimeinen, ja sitten liittimet kiinni, ja sitten ruvetaan ihmettelemään niitä tuohon, ja sitten heitetään taas aparaatti koneen kylkeen kiinni, ja mietitään, nouseeko savu vai ei. Savun hälvettyä tarkistamme kytkennät. Miksi se sillä lailla meni? Ainakin mun pitää ottaa näitä naaraita. Ja mulle juu. Mulle juu. Siis mun piti pistää tuohon noin isommat apikot. No niin, näinhän tää homma meni sitten. Katoppa vaan. Hetki pieni. Mitä mies tekee? Mä teen tota niin... Niin. Kato, mulla on tausta hävinnyt sieltä johonkin. Minkäs mun taustakuva on hävinnyt tosta sivusta? Otetaanpa tuolta tausta auki. Tuommoinen projekti. Pitäisi tulla tuota niin värming simulaattori öhöjä. Mut mä pidän semmoisen 5 minuutin paussin, mä tuun kohta takaisin, mä käyn tossa pihalla tuulettumassa. Hetki pieni.
No niin, kato, pistetään kuulokkeet päähän, niin kuuleekin jotakin. En mä saa noita ton kautta, nää pitää ottaa pois nuo liittimet tuolta. Oli ihan turha laittaa nuo tonne. Ja toisin sanoen, ruvetaan hakemaan pikkuliittimiä vielä lisää. No, meni roskiskamaksi nuo. Tää piti rakentaakin noilla isoilla apikoilla. Ja taas tuo nyt tosta vähän tänne lähemmäs, niin helpompi työstää sitä. No, kuoritaan. Kuoritaan. Ensimmäinen. Tuin. Kolmas. Painonapit toimii ja nämä tuossa testasin. Mutta joystickki nyt on semmoinen, joka tässä vähän niin mietityt, että saako sitä toimii vai ei. Että jos on tuota niin. Mm-hmm. Apikani nyt on tuolla. Apikat. Kaksi puolikas. Pikkusen parempia apikoita näin, mitä ne oli nuo pikku apikot. Tätä nyt sitten tuota niin. Tänä enpä lupailekaan vielä yhtään mihinkään suuntaan. Tämä karkaa sinne. Karkaa kumminkin. Ja kaksi tuohon liittämä, joka rakennettiin, niin siihen kanssa vielä piua kiinni. Näitä ei tarvinnut eristää, kun nuo eristetyt nuo naaraspäät, niin no, perhana kun muistaa. Elän sinne karkaan. No niin. Se on kohta johtopoikki. Olkoonpa se siinä. Eipä se siinä pysy. Sitten vielä Bimone.
No niin, eli persana karkaa tuo turistin tuosta aina. No paha se piitti. No, ne on siellä. Sitten se tämä herkempi osapuoli täältä. Se ei passaa hirveästi rajusti kohdella. Tykkäs muutenkin huonoa tuossa. Ensimmäinen piuha. Toinen. Kolmas. Ja kävinkö sotku? Kyllä siihen jäi viikaisesti tuota kuvaria tuonne. No, eikä se siellä pysy. Mä lähtikö johto irti tuolta taas? Ei lähtenyt. Niin, tämäkin täältä hävisi. Yhtäkkiä hävinnyt kuvat ruudulta. Hiiri heittänyt ne johonkin hevon kuuseen. Pysyy. Viimeinen. No niin, ja taas. Niin on kakku, mulla käy tuo saakeli. Voi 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 voi. Viimeinen piuha kiinni. Sitten se on tämän viimeisen kanssa aina semmoinen. Se ei mene silloin, kun sen pitäisi. Niinhän tää taas käy. No taas kävi. Pysykö kiinni? Pysy. Sitten taisken piuhoja yhteen, eli tosta. Jos tuota tuli valkoinen, niin sitten tuonne nämä meni kyllä ihan nyt sitten sekaisin järjestykseen kaikki, mutta tuota. Noin. Punainen. Saatanan tiukka. Saakeli tiukka. Laitimmainen keltainen tonne. Sieltä keltainen ja tosta. Keltainen tuolla. Okei, tuo oli vähän löysällä tuolta tuo johto. Noin. Tuo. Noin ikkään.
sitten alkaa taas jännittää seuraavaksi. Kiinni, noin. Vihdit lattialle. Tuo pois tosta ja tuo tuolta. Käännetään aparaatti taas tuohon niin kuin näin päin. Tähän sinne lensi, en tiedä. Tuota, mihin se virtajohto meni tonne. Hyvä se tuolta kiinni. No niin. Katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. Farmit tulille. Pitää hommata tuohon erillinen kirkkaampi lamppuka tuo. Ja niin heikko valoteho tuossa lampussa, mikä mulla nyt tuolla on. Tuo ei anna oikeuksia kyllä tässä vaiheessa. En mä nyt join mihinkään gameen. Tuo optionsia. Tuo oli tossa. Tuosta gamepadi. Taas on tuo pause game. Soikka ei sano yhtään mitään. Tää olikin tää justiin tää ongelma, mitä mietittiin tuossa päivälläkin tuolla, että se ei välttämättä onnistu. Niin kuin näkyy, niin ei onnistu. Painonappi onnistuu. Se ei riitä. Pelkkä painonappi ei riitä. Kyllä pohjassa tuo liitin, että siinä se ei ole kiinni. Ja virta tulee tuonne joka juukeli. Tuota noin. Duodenoin. Jaurat menee silloin, kun niiden kuuluu nyt tossa mennä. Mikähän nyt neuvoksi? Nyt on melko paljon noita tuota, niin vaihtoehtoja näiden kanssa sitten, että jos näitä rupeaa nyt vaihtelemaan näitä piuhoja täältä ees takaisin, niin onko se siitä kiinni, että ne on väärissä? Että ne olisi väärissä navoissa.
Saatana, kun tiukas. Mä nyt pistän tongettua. Se sanoo jotakin. Uskotushäiriö sitten vai? Tuli nähdä yhteen. Ei. Kyllä se äsken oli tuot soistikille tuota, niin ton signaalin. Koska se laittoi tonne ton plus YX plus plus. Eli kyllä se sen tunnistaa. Nyt tiedettäis vaan nuo oikeet johdot tosta, mikä menee mihinkin. Se ei ole niin yhtään mitään. Täällä sitten joku häikkä kumminkin tällä puolella. Koska se antoi ihan selvästi tonne tuota, niin ton joystickin liike. Tuo punainen on tuosta kiinni. Musta kyllä ei näe, mitä johtumaan sitä äsken irrotin, kun se antoi se signaalin tuolta. Että ei. Ei. Melkoista kokeilua. Ei. Ei. Pum, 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 pum. Mistähän se äsken se antoi? Punainen olisi niin kuin periaatteessa tuo kolmas. Noni.
Se on tosi jonkun signaalin taas, mutta se on vähän niin kuin häiriösignaali. Miinus. Se tavallaan tarvitsisi, jos koko aika päällä nyt tuo miinuspuoli tonne. Eikö? Joo. Se on plussa. Se ei ole täältä sitä. Eli se ei tunnista tätä liikettä. Se ei siis tunnista tuota liikettä. Ehkä tuo nyt tuo. Se ei tunnista tuota liikettä tuohon. Eli ne on nämä Samperin rasiat täällä, mitkä tässä nyt nämä. Piru Oomi. Rasiat. Mietin tuossa tuo yksi kieppi, mikä tuo yksi johto tuossa tekee. Se vaan periaatteessa palauttaa tuolta ton. Lähtee niinku ton valkoisen kanssa samasta ja se palauttaa sen tonne. Tonne tuolle valkoiselle johdolle, mikä menee tossa.
on se, että jos mä otan tytken tuon tuosta irti, niin tota, silloin se, silloinhan se tuota niin, kytkee tuohon, eli siinä vaan niinkö toi sähkösignaali katkee. Se silloin tekee tuohon sen niinkö tuon liikeohjauksen. Mut tuo, koska tuo nyt ei tunnista tuo tää viirilevy tuota joystickia tosta tommosena kuin se nyt on, niin tota oikein tiedä, että mitä me sille voitaisiin tehdä sitten. Mä en ruveta. Joo, ne tulee tuohon pistokkeeseen. Katkonut mitään johtoja siitä. Tää varmaan ottaa tuot joystickki tuosta irti ja lampsia Valtralle ja vaihtaa se tuota tuohon toisenlaiseen. Koska tuota niin, koska tuo nyt ei toimi. Kyllä se varmaan sillä on tehtävä. Sillä on varmaan tehtävä tämän homman kanssa nyt, mutta tuota. Sitten tuo taas tuolta niinku pois. Tonne. Ja tuota noin. Mitähän pahuutta tässä sitten keksis. Tänne tukko yksi punainen yksi punainen johto tuohon liittymään. Lähtee kaksi punaista johtoa, menee tuonne molemmin puolin tuota. Nyt joku peritte sinne. Ruskea punainen ja Valkone. Meillä on punaiset, eli tuossa on keltainen ja valkoinen.
Puola. Ruskea ja valkoinen. Keltainen ja punainen. Se on tuo keltainen sitten. Nuo keltaiset, mihin tulee punaiset jo, punainen johto tuolta oomilta. Ja tuo on täällä punaisessa. Tuo ja menee täällä. Ja tosta nyt tuo ensimmäinen keltainen. Nyt on tuo punainen johto siitä pois. Otetaan tuo kytkentä vähän tarkemmin nyt sitten. Tuolta meni punaiselle tuo keltainen, eli tuota, mikähän ne voisi sitten olla täällä. No tuo reuninmaine sitten. Noin. No. Niin, joku nuoli nuo, joo. Reuninmaine sitten tulee. Sitten tulisi tuota, tuo punainen johto seuraavaksi. Tuohon. Tuolta. Noin. Tulee keltainen. Keltainen. Keltainen punainen. Sitten. Tulee valkoinen. Elikkä. Valkoinen meni siinä tapauksessa sitten tuolla rasias tuohon punaiseen. Ja tuo on reuninmainen, eli se on siellä niin kuin oikein. Noin, katsotaan nyt sitten, mitä se nyt sanoo. Otin tuo kytkentä tuolta vähän jotenkin sillä lailla samaan järjestykseen, kun on johdot tuolla. En mä usko, että sekään vaikuttaa siihen niin kuin millään tavalla. Sekään vaikuttaa siihen millään tavalla. Joo, ei. Ei vaikuta. Ei vaikuta millään tavalla sekään siihen. Ottaa veden ja laittaa nää ihan täysin niinku vielä päinvastaiseen järjestykseen, tuossa kattoo. Tuo irti tuolta. Tuo irti tuolta. No niin, se on tosin heti signaali. Noin. Ja. Solmus. Ei. Tuo. Se
Se antoi siitä heti signaalin, niin se toinen meni tonne. Y-X plussa tuo äskeinen. On vaihdettu, reunimmaiset vaihdettiin. Niin onko tässä on viisi johtajana, jota yhtä ei pysty oikein vaihtaa minkään kanssa. Se on siis tuo keskimmäinen, mikä tässä vielä on tuo. Se ei antanut sitä mitään. Otetaanpa se kiinni. No niin, sieltä heti kun lyödään se kiinni, niin se antaa sieltä signaalin tonne. Yksi X miinus. Mutta tota, ei se tänne sitä anna joystickille. Yksi vaihtoehto, että mulla tietenkin olisi vielä, että jos mä puran tuosta soikan päästä nuo johdot täältä irti. Ja tuota, lyön niihin liittimet kiinni. Mutta tuota, se voi olla, että mä en saa tuota sitten enää vaihdettua. Ja siinä on nyt johdot kaikki paikallaan ja johdot kiinni, niin tuota, ei ole niinkö siinä mielessä mitään ongelmaa, jos mä huomenna lampsin tuonne Valtralle ja tuota, niin sanon, että saakeli, ei sulla olisi antaa mulle sitä toisenlaista tuota joystickia, mutta tää ei pelaa. Mut se on nyt tältä erää aika lailla niin kuin tässä tämä projekti. Tältä päivältä menihän se 2 tuntia vääntäessä. Mutta painonapit saatiin toimii, soikkaa ei. Et se nyt on vielä semmoinen. Ja sama juttu koskee näitä vipukytkimiä. Niitä ei saada kans toimiin, koska ne on kans tuolla samalla systeemillä, mitä tuo on tuo. Ainoa mikä voitaisiin saada toimii, niin olisi tuo rumpu. Vääntökytkin tuossa. Ja tuo. Niin edespäin. Et semmonen. Mut palataan näitä tiimoilta taas. Sitten kun päästään projektissa eteenpäin. Tää nyt on suhteellisen hyvällä mallilla tässä vaiheessa, kun tuota, niin puolet toimii. Jatketaan tästä taas seuraavalla kerralla. Ja kiitos kaikille mukanaolosta ja mielenkiinnosta projektin seuraamisessa. Ja palataan, nähdään, kuullaan ja ihmetellään lisää. Ei muuta kuin kiitoksia kaikille seurasta ja näkemiin. Katsotaan, jos vielä jotain striimaillaan ja pelaillaan tänä päivänä tai tänä iltana. Mutta tuota, tämä projektistriimi oli tässä. Ja tuo näin. Ei mitään. Kiitoksia kaikille. Hyvää illan jatkoa.